kirjoittaa hei yhden sämpylän, joka... Joo. Mennään. Ifläiset on positiivisia ja innostavia. Noin 1200 ihmistä on töissä täällä tällä hetkellä. Ekana aamupaltsu. Tässä työssä parhaiten pärjää positiivisella asenteella, mitä pitää olla. Pitää olla aito halu auttaa asiakasta ja olla niiden puolella. Tässä on Niina Ifistä, moikka. Hei, soittelen, kun mä lähetin sulle sen vakuutusehdotuksen, niin olitko ehtinyt jo sitä katsoa? Välillä meillä on täällä tosi kiire. Ja meidän täytyy myös tietää tosi monesta asiasta, niin se yhdistelmä tuottaa välillä vähän haasteita. Hei, vakuutus on nyt voimassa ja sä saat siitä vakuutuskirjan. No, tää työ on tosi monipuolista, et vaihtelee tosi paljon päivästä päivään. Ja sit meillä on täällä tietysti tosi kivat työkaverit, et vaikka niitä haasteita välillä olisikin, niin niistä kyllä selvii viimeistään sit työkavereiden avulla. Kiitos paljon ja hyvää loppuviikkoa. No, meillä käy useita satoja ihmisiä ja kaikkia tietysti palvellaan niin hyvin kuin voidaan. Ruokavaliot huomioiden. Pitää olla itse tehty aidosta raaka-aineista. Kotiruoka käy, mutta maailman maut on tullut myös tutuiksi. Kasvisruoka nousee kovasti. Valmennuksessa me käydään aina henkilön kanssa läpi ajankohtaisia asioita, onnistumisia ja mahdollisia kehityskohteita. Valmennuksessa on tärkeää se, että meillä on oikeastaan molemmilla yhtenäinen näkemys niistä henkilön omista vahvuuksista ja niistä kehityskohteista. Kyllä sitä niin kuin päivittäin aina yllättyy siitä, että kuinka hyviä tyyppejä meillä on täällä töissä ja ennen kaikkea, miten mahtavia he on meidän asiakkaiden kanssa. Vakuutusala on hyvin monipuolinen ja haastava, eikä kukaan voi osata kaikkea. Mutta apua ja tukea saa aina työkavereilta. Ja meillä on mahdollista kehittyä vakuutusten, asiakaspalvelun ja myynnin ammattilaiseksi. Moikka! Ehkä mä näen sutkin vielä täällä.